Elikkäs moro moro. Tässä on mun Lego-karkkikone. Tässä se on. Siihen tarvitaan tietysti karkki, että se toimii. Rahaa. Ja tietysti myös avain rahasäiliön. Elikkäs. Tämä ei tässä liiku mihinkään, eikä tämä. Joten. No, miksei karkki tuu sieltä? Se on helppo syy. Rahaa ei ole koneessa eikä karkki. No niin, elikkäs. Tässä on tää. Tää tungetaan tänne. Oho. Tonne. Faili. Elikkäs. Sitten tarvitaan rahaa. Tää on 20 senttiä. Se näkyy 20. No, tarkin. No. Se tunnetaan tuosta tonne. Nyt tää pystyy tunkemaan tonne. Nyt se on tolle lyhyenä. Elikkäs. Nyt tämä pitää laittaa tänne puolelle. Sitten kun se on siellä puolella. Tämä näin. Tässä. Tää vedetään. Ja karkki tuli. Se ei vaan näky. Mä pelata vähän kauemmas, kun se tulee sieltä. Elikkäs mä reakkeen täällä siihen. Näin. Elikkäs nyt mä näytän miten tää toimii tämä rahanottojuttu. Elikkäs tää vain tungetaan tänne tasaisen. Nyt tää otetaan tästä. Vedetään. Noin. Tadaa. Sieltä tuli rahat näin. Nyt mä laitan tän takas, elikkä sitä on tällaisella kiinni. Näin. Mä laitan tän takas. Sitten tarvitaan taas tää karkkia. Se laitetaan tänne. Näin. Sitten otetaan raha. Ja se laitetaan tässä tonne. Näin. Sitten työnnettiin. Vedetään tänne. Ja tietysti otetaan pois. Niin nyt pitää näkyä. No nyt se tuli sieltä. Nyt mä näytän vielä sen jutun, että ei se varmasti tuu. Se laittaa näin. Oho, mä unohin karkin. Otetaan ne pois. Näin. Elikkäs ei pysty. Näin. Laitetaan karkki sisään. Nyt mä näytän, että tää voi mitenkään saada tuota pois. Otetaan karkki. No. Eli se on siellä pysyvästi. Nyt otetaan rahaa tonne. No. Nyt jotain tapahtuu. Nyt tapahtuu jotain ihmeellistä. Okei, elikkäs se meni jotenkin, raha meni väärään paikkaan tai jotain, niin ei osunut siihen yhtä juttuun. Elikkäs tällainen se oli. Nähdään ensi kerralla ja tykätkää ja subatkaa ja tällainen tää nyt on. Joo. Se olisi moro. Päivää kaikki rakkaat ystäväiset, ja tässä olisi mun Lego-pankki. Siinä tietenkin tarvii kortin, jolla avata sen. Täällä ei ole yhtään, täältä ei voi ottaa siis mitään. Mutta tässä on nappi.
ei tapahdu mitään. Mutta tää toimii NXT Mindstormilla. Mä oon nyt valinnut täältä pankki run, eli pankki. Sitten tossa on se nyt. Se näkyy tosi huonosti tuolle kameralle, koska en ole vielä löytänyt sellaista kirkasta lasia tähän. Sitten mä painan tästä. Näin, nyt se olisi niinku päällä tää juttu. Sitten tässä on tää nappi. Mä painan siitä. Ei tuu mitään täältä. Ei. Sitten kun laittaa vähän vielä taakse. Noin, nyt on hyvin. Elikkäs tässä on tämä. Jos mä laitan näin päin tän tänne. Se antaa sen takas, mutta mä laitan sen näin päin. Tänne tuli raha. Mä vielä näytän, kun se rahaa tulee. Niitä ei uskotte. Näin, nyt näkyy ihan hyvin. Eli tässä on tää kortti. Mä laitan sen tonne. Sitten mä painan napista täältä. Nyt. Sieltä se tuli. Sitten vaan uudelleen. Näin. Ja näin. Siinä oli tämänkertainen video, paitsi mäpä vielä näytän tän sisällä, miten tää toimii. Ja sekin tulee näytettyä tässä heti. Ensiksi aukaistaan nämä konnet. Näin. Sitten mä näytän tän. Elikkäs tuossa on tuo sensori, joka tunnistaa sen kortin. Elikkäs mä laitan tän tänne. Tohon. Se olisi nyt tossa. Sitten tässä on tämä. Tossa on touch sensor. Eli se on tossa. Mä painan siitä. Mä laitan nyt rahaa tonne. Eli tässä on tää hihna, jossa on nää rahat. Eli tossa on nyt raha. Se tipahtaa sitten tonne. Elikkäs mä painan nyt tosta napista, joka menee tänne touch-sensoriin. Elikkäs siinä tapahtuu jänniä asioita. Elikkäs tähän tapahtui. En tiedä. Mutta nyt tänne tuli tämä raha. Ja tämä raha on tässä. Sitten tämä laitan tohon. Otetaan napista. Aha. Nyt tämä ei jostain syystä oteta tuolta. Jos mä nyt ottaisin. No, jospa nyt. Otetaan tää takas tonne. Sitten täällä on tämä. Siinä lukee running. Elikkä se nyt. Tää raha nyt oli liian kaukana. Tää takas. Täällä lukee vieläkin running. Sitten laitetaan. Nyt sinne tuli tuo. Ja kortti myös. Ja tää. Okei, kiitos kun katsoitte. Tämä on siis tän näköinen höskä kokonaisuudessaan. Tän näköinen siis. Tilatkaa ja tykätkää. Ja muuta sellaista kivaa.
Sitten tämä sammutetaan tästä. Noin. Elikkäs tässä on käytetty Mindstormsia.